Jaha, terve Pavua. Siinäpä on pontiakki, kittu. Tosiaankin tässä on siis projekti, tähän on liimattu tämmöiset kumiset lätkät, tuo vähän erikoisen ilmeettömän näköinen. Niin tosiaankin nyt olisi tarkoitus sitten varmaankin tällä kanavalla seurata mitä tästä seuraa. Onko tästä rikollista toimintaa luvassa? Onko? Mä tosiaankin jos varmaan tulen noitumaan tämän tämmönen projekti, mutta Kötös Industries 2000 projekti eli KIT. Siinä olisi valmis keulapala, tai ei valmis, tämä pitäisi hio ja muolata. Tämä on tuon muotin jäljeltä, niin tämä on aika karkeata tekko. Eli periaatteessa tämä kävisi tuohon, tai pitäisikin käydä tuon oman keulapalansa tilalle. Eli tosiaankin mulla on tästä tarkoitus tehdä ulkoisesti niin keulan osalta niin kitin näköinen. En tiedä meikäläinen kötöstellyt, niin tiedä minkä näköinen tullut. Mä oon osia pikkuhiljaa siihen kerännyt ja kysellyt jotka on rakennellut, jotta mitenkä se semmonen männä. Niin katsotaan. Ja silloin kun minä tuon lampun otin tämän irti, minä samalla katon se ei ole kun tämä keulapalahan ei ole kun päästä vaan kiinni. Vaikuttaa, että tämä joskus on ehkä otettu pois. Todennäköisesti. Ei ihan istu tuo. Eli korvata tuo keulapala tällä. Ja lamput ja tosiaankin ne tiepalvelun miehet oli tuossa viikonloppuna niin skannerille viettiin johot ja nyt on tämä pitäisi bodywork tehdä tälle eli hiiot tämä on muotin jäljiltä niin tämä on aika vähän karun näköinen. Niin tästä pitäisi näitä särmiä hiio ja sitten mulla on tuossa pohjamuolia ja sitten tuommoista puolikiiltävää samanlaista muolia millä maalasin nuo lampun kehykset. Niin sillä vetäisi tämä. Tämä on siis tämä on siis Ritari S niin kuin tuon tuotantokauden keula on tämä. Kakkos- ja kolmoskaudella oli tämmönen keula. Ykköskaudella nämä oli auki ja siinä oli tässä läpinäkyvä pleksi. Viimeiselle tuotantokaudelle tämä hävisi ja se oli niin kuin tasainen. Mutta minusta tämä nyt oli halavalla tuon, niin tosiaankin se on viimeistelemätön. Niin siinä on sitä pitäisi hioa nyt ja muovata. Se on tämmösiä. Mä joutuu todennäköisesti mulla on tätä ei niin vähän harjanteita hioa pois. Mutta mulla on sitten tämmöistä plastikkikittiä, kittu. Niin täyttää nuo, jossa on nuo muoteisten jännä kolo. Ja sitten pyöristää ja tasoittaa. Mä oon vähän karkea tämä keulaosa. Se vähän se joutuu tekemään tätä. Alapuolella ei ole, mutta tässä on tätä. Ja nuissa on tuommoista harjannetta. Säppoharjanne. Ei siitä tänä iltana meillä. Tässä on jännä harjanne. Lähteeköhän tuo tällä? Ei oo virtaa vielä!
Päästään hioskelemaan tuossa ja katsotaan minkälainen siitä tullut. Tämä on vähän karkeata tekkoa tämä kyllä on. Nopeasti se tasoittuu siitä. Ja tähän se muotin jäljiltä on jännä semmoista. No pitää ehkä täyttää tuolla babyfillerillä ja tämä. Minä nyt tuossa sitten se pitää puhistaa ja muolata. Katsotaan, minä siinä hioskelen sitä. Mutta tämmönen projekti. Kyllä ne no särmät hiijoutuu kun tasoittuu kuin hiijo. Mä vaan tämän paskan niin tästä tuo istukka pitäisi uusia. Tässä ei yhtään kestä nuo hioma laikat. Sillä olisi nopea ollut. Toisaalta käsin tuntuu ne mutkat, jotta ei liikkoo hio. Tää näitä tuvassa, kun on tietokoneopella, taas tullut ukkospilvi tuossa. On aina noita ukkospilviä. Tästä joutuu vielä muokkaamaan tuosta. Tuosta periaatteessa ränläkän tuon ohuen tuon rättilaikan, tämän saisi sillä tasoitelta. Tuon minä tasoitinkin tuolla käsipelillä. No tämä reuna on sitten. Muuten tämä nyt alkaa, tuossa on vielä pykälle. No kun saisi tulla hiomakonnella olisi hyvä, kun ei suakku ei paskassa pysy. No, tähän pitää laittaa vähän bodyfilleriä ehkä.
että sopi tasoiseksi. Muuten tämä rupeaa olemaan niin kuin tästäkin. Niin tämän sain aika hyvin. Tää vielä hiios sit. Joo, semmonen projekti. Seurataan mitenkä käy, vai käykö mitenkään.